No niin. Kiteen Tokmanni tullut käytyä tässä ja autoon sai jo tavarata kummasti. Nytten seuraavaksi vuorossa sitten kohti Kiteen keskustaa. Jännittäviä aikoja. Keskus Kupiainen Kiteen keskusta. Helvetin hieno paikka. No niin, nyt ollaan kauppakeskus Kupiaisessa. Maustehyllyjen puolella tässä. Ihailemassa hienoja mausteita. Olisiko täällä jotain? Jotain, mitä tekis mieli. Okei. Kaikki kun tahtoo olla. Tai siis on kaikkea. Kaikkea hyvää on. Tapaskosta on näköjään Milt-versiokin tehty. Minkähän helvetin takia? Niin, no ehkä joku tykkää mausta, mutta ei sitä tuli suuresta. Joo, ostoskärry on kaiken näköistä jo tässä tarttunut. Tänään on pitsäpäivä ja voi olla, että on vielä huomennakin hyvinkin. Jatketaanpas tästä liikkumista. Jaaha. Mikä se olisi? Hyvä punaviini. Tää ei tarvi niin hyväkään olla, kun tulee tuohon päivä. Kuule tuota sangria punaviiniä, mitä suosittelis? Sangriaan tulee vaan. Joo, saisiko se olla tämmöstä 3 litran? Kylläpä mieläkeen mieluummin, niin tuota ei ihan heti lopu kestä. No ihan totta. Niin. No siellä voisi olla esimerkiksi tuossa Australiasta on tuo chill out, mikä on semmoinen keskitäyteläinen. Joo. Ja sitten olisi Espanjasta tuo pikuers. Eli sehän on kuitenkin tämä espanjalainen juoma. No niinhän se on. Tuossa. Niinhän se on. Hyvin keskitäyteläinen on tuo pikkusen mausteen, että sillä riittää makua. Ja sillä auto sitten vastaavasti täyteläisen. Vielä täyteläisen? Joo, se on täyteläinen. Tämä on keskitäyteläinen. Kyllä mä tähän kuule tähän kääntyy, tähän chill outtiin sitten. Makua kuitenkin. Sitten tuota tuommoiseen. Joo. Juu. Entäs sitten? Kirkkaat mielevä ihan. No niin. Kiitoksia. Joo, kiitos. Näin hyvä palvelu täällä Kiteen viinakaupassa. No niin, nyt on vuorossa sitten katukeittiö Safka. Eli sieltäpä käydään tilaamassa nyt jotain herkkua. Täällä on vaikka minkä näköistä. Toivottavasti ei kun sisuksiin vaan. Ja sitten tuonne syömään. Aurinkokatosten alle. Siinäpä se nyt palkkanburgeri on, eli kananmuna, grillipihvi, 2 palkkansiivua ja valkosipulit ja kurkkusalat ja tuollaiset, mutta tuota ei tää vielä mitään. Ihan hyvä kokonenhan tääkin on, mutta kaveri otti tuossa lihaa piirakan. Tässä minun käsiä, tuossa on lihaa piirakka. Tää on lihaa piirakka kiteeläisittäin. Näkö me raottaa vähän, että mitä siellä on. Sinne mahtuu sisälle koko lounas. Että tuommoinen lihapiirakka. Joo. Nää oli melkein sama hinta. Se tuli taas 2 euroa kalliimpi.
Ihan pirkka. Käsittämätöntä. No, on nähty no. Tuokin nyt. Makkarapannukin on tämmönen. No kolmen noita makkaroita ja siipuja. Hirveät määrät ranskalaisia. Aina pitää naapurilta rohkeen. Vähän. Ranskalaiset on hyviä. Joo. Tänne vaan kaikki. Safkaan. Täällä on hyvät safkat. Sitten mennään vielä Jätskille. Jätelökioski. Pinkviini. Jaha. Mitäs täällä on? Olisiko tuommoinen herkkunoukka? Kiitos. En tarvitse, kiitos. Kiitos. Tuonne. No. Ihan se esikuva sen näköinen. Tää on aika mukava kelikin. No niinku kaiken kaikkiaan. Ihan jees. Kylläpä oikein houkuttelee tämmöset hyllyt kaivelemaan. Aivan sekaisin kaikki. En kaivele. Joo, jotta se jotenkin teen kirppasita tästä jäi tuota kouraan muutakaan. Olisi tiennyt mieli vähän kouria kyllä, mutta ei sitä kehto aina. Tämmönen Buffalon Air Station Majoles. Ihan iskemätön paketti. Tehas uusi paketti. Kympillä. Oliko tää kallis vai halpa? En tiedä mennä sanomaan. Minusta vaikutti aika halvalta. Ja sitten, kerran kun multa on varmaankin varastettu entinen, niin ostin nyt uuden tuon pankkiavaimen. Tää käy noihin osuuspankkeihin ja postisäästöpankkeihin. Tällä mennään sisälle. Ei vaisinkaan, kun tää on vesuuri. Jääntö tiijättä. Tuommoisen ostin. Ja sitten löysin tämmösen nätin puurasian. Tää oli, tää vesuri oli 4 €. Nätin puisen rasian. Tää on vaneria ja viilua. Vähän tuon kärsinyt. Mutta tuo ei haittaa ollenkaan siinä tarkoituksessa, mihin tää on tulossa. En sitä kerro teille vielä. Tallinn, Estonia. Tuommoista paikkaa se on lähtenyt liikenteeseen ja nyt löytää sitten tiesä tänne Jonetsin aarteistoon. Tässä tulee yksi semmoinen aika kiva jutska.
siitä tulee sitten erikseen vielä ilmoituksia ja videota, mutta sen verran, mitä paikkoja on Suomessa, mistä kannattaa komponentteja, eli näitä passiivia aktiivikomponentteja, mikropiirejä, vahvistinpiirejä, transistoreita, potentiometrejä, näitä vastuksia. Onko se Bebek? Bebek on ainakin, mutta onko mitään muita paikkoja? Mistä työ itse tilaatte? Varmaan joku teistä on loninut, käynyt läpi kaikki tarjonnan ja kertokkeen Jonetsille, kun Jonetsi ei tiedä. Aikoinaan Bebekistä tilailin paljonkin tavaraa, mutta onko se vielä se ainut ja oikea? Tämmöisillä kuvioilla nytten täältä. Niin ja munakello vielä löysin sieltä mistä tulee sitten toinen uusi kääntyvän jalusta. Siitä sitten myöhemmin. Kertokkaa jo. Noniin. Siihen kirjoittamaan, jos on tietoa. Älkää pantatko tietoa. Hei.